Käynnistämme uutta Corporate Venture-ohjelmaa, joka kehittää innovaatioista bisnestä. Ohjelma on tarkoitettu kasvuhakuisille ja idearikkaille yrityksille. Haluamme haastaa mukaan juuri sinut. Jos yrityksesi voi tarjota ratkaisun jonkun ohjelmassa mukana olevan konsernin haasteeseen, olet vahvoilla. Nyt haetaan uusia ideoita. Parhaat ratkaisut syntyvät yhteistyössä. Tarjoamme mukaan valituille yrityksille vahvojen konsernien osaamista puoleksi vuodeksi käyttöön sparrausjakson ajaksi. Konserneissa on runsaasti strategiaosaamista, markkinatietoa sekä aitoa halua auttaa kasvuyrityksiä eteenpäin. Hae siis mukaan ohjelmaan ja kerro meille ideastasi. Menestystarinasi voi alkaa jo tänään. Kuuntele kuitenkin ensin, mitä ohjelman konserneilla on sanottavana. S-ryhmä on suomalainen osuustoiminnallinen vähittäiskaupan ja palvelualan yritysverkosto, jonka omistaa yli 2 miljoonaa suomalaista kuluttajaa eli asiakasomistajaa, kuten me S-ryhmässä heitä kutsumme. Kuluttaja-osuuskuntana S-ryhmän keskeisenä tehtävänä on toimia asiakasomistajiensa hyväksi. Kumppaneiltamme edellytämme sitoutumista S-ryhmän osuustoiminnalliseen arvopohjaan. Digitalisaatio, globalisaatio ja kuluttajan ympäristötietoisuus muuttavat kaupan toimintaympäristöä. Näissä rajattoman tarjonnan ja mahdollisuuksien maailmassa asiakkaiden odotukset kasvavat. Kaikki ideat eivät synny S-ryhmän sisällä. Jotta S-ryhmä kykenee uudistumaan ja vastaamaan kaupan toimintaympäristön muutoshaasteisiin, se tarvitsee osaamista, uusia luovia ideoita ja innovatiivisia ratkaisuja toimintansa kehittämiseen myös talon ulkopuolelta. Erityisesti meitä kiinnostavat uudet ratkaisut, joilla sujuvoitetaan asiointia ja palvelua eri asiointikanavissa, niin kivijalkamyymälässä kuin digitaalisessa kanavassa. S-ryhmän monitoimialaisuus avaa myös mielenkiintoisia mahdollisuuksia jopa kokonaan uusien toimialarajat ylittävien palveluinnovaatioiden synnyttämiseen. Sinulle yrittäjä, ohjelma tarjoaa loistavan tilaisuuden saada S-ryhmältä, Suomen johtavalta kaupan toimijalta, konkreettista vetoapua ja vauhtia innovaatioidesi kaupallistamiseen. Viedään yhdessä yrityksesi kasvu-uralle. Thank you.